Tervetuloa tänne aika harvalukuisesti, mutta kilpailu on kova näin Halloweenin aaton alla, että katsoin Kirkko- ja kaupunkilehteä. Sielläkin oli vaikka mitä tarjolla. Ja sitten juuri Ari-Pekka kertoi, että on Lahdessa tämmöiset messut, varmaan moni valmistautuu sinne menemään. Ja sitten tässä on naapurissa jokin tapahtuma ja ilma on huono ja kaikkia. Siksi päätimme videoida tämän, niin sitten Samuli ehkä laittaa omalle videokanavalle. Tervetuloa. Tosiaan niin, mä kokeilin tätä tämmöistä, että onko kiinnostusta tämmöiseen aiheeseen. Kiinnostusta ehkä on, mutta ei niin paljon, että motivoitus paikan päälle katsomaan, koska ihmiset on tottuneet siihen, että netistähän niitä näkee. Niin kuin tämäkin sitten näkee. Eli katsotaan, missä sulla on enter? Se tuossa. Niin, näin. Aina kun vieraalle äsken vilahti tuossa tommonen hengen ja tiedonmessuilla ollut koriste, joka kuulemma oli enkeli, mutta minä muotoilin siitä sitten tämmöisen ruumissäkin. Itsestäni voisin sanoa, että tosiaan mä oon taustaltani uskontotiedettä, semiotiikkaa ja folkloristiikkaa opiskellut, valmistunut 4. vuosisata sitten, eli 1999, kuulostaa oudolta. Ja julkaissut aika paljon kirjoja, että olisiko mulla nyt 17 tutkimus menossa. Ja katson itseni perustutkijaksi, että en oikeastaan välitä popularisoida myyttejä tai mytologiaa. Ja loppujen lopuksi se kehittyi tämmöiseksi metamytosemantiikaksi. Ja tässä on sitten tämä minun tuleva kaavailu ensi kevääksi. Minä olen innostunut tällä hetkellä episteemisistä kysymyksistä, eli mitä voimme tietää ja voimmeko me ylipäätään tehdä semmoinen kehitysloikka siihen, että miten mystisiä asioita voidaan tutkia ja ennen kaikkea miten niistä voidaan puhua ilman, että jollakin herää pilkka ja jollakin pelko. Ja tästä nyt ei sen enempää, mutta tässä on tämä dualismi huomionarvoinen, eli miten mytosemantiikka ja metasemantiikka ovat tavallaan niin keskenään naimisissa. Eli tämmöinen kreikkalaista kansanperinnettä tutkinut tutkija nimittää tämmöistä uskomusperinnettä kansanperinnettä eksotiikaksi. Ja tavallaanhan se sitä onkin, koska jos ajattelette niin kuin yleisesti ottaen eksotiaa, niin sehän ymmärretään tämmöisenä villinä, kaukaisena, vieraana, alastomuus, oudottavat, kaikki tällaiset liittyy siihen. Mutta perinne eksotiikka on sitten tämmöistä kansanuskoa, kansanperinnettä. Ja tämän videon myötä tulette näkemään, että itse asiassa niin aika eksoottisena esimerkiksi teatterikoululaiset ja näyttelijät pitävät perinnettä. Ei ainoastaan perinne, vaan myöskin perinnetieteilijät ovat loppumaton hupilähde näyttelijöille ja teatteritaiteille. Ei siinä mitään, hauska olla avuksi. Ja elokuvateollisuudessa ja peliteollisuudessa mytologiaa hyödynnetään todella paljon. Ja tässä on pari kuvakaappausta nettiyhteyksistä. Tuossa on noita linkkejä jonkin verran, mutta jokainen Halloweenin alla varmasti löytää niitä pilvin pimein, joten ehkä emme katso niitä sen enempää. No. Ja sitten tässä on tämä Samulin tekemä nuorena poikana tuommoinen extempore mielikuva köyrinhönttänästä. Hän ei edes tiennyt, mikä on köyrinhönttänä, mutta minusta se on ilmetty köyrinhönttänä. Ja siinähän niin leikillä ristittiin se, että köyrinhönttänä kavahtaa kuvajaistaan. Sehän näyttää aika pölmästyneeltä, että mikä tuolla näkyy. Ja sillä tavalla. Ja tässä on tämä hengen ja tiedonmessujen enkeli, joka minun käsittelyssäni muuttui melko lailla ruumispussiksi. Ja Aki, keskusteltiin just tuossa, että kauneushan on katsoja silmissä ja oudot näyt, niin hyvinkin tavallinen kanto voi näyttää 1-2 möröltä tai jotakin valaistuksesta riippuen. Ja sitten myöskin kokemustaustasta riippuen ja tietomäärästä riippuen ja ihmisen ehkä psyykkisestä tilasta riippuen
ehkä myöskin niin kuin tietomäärästä riippuen, että mitä on tottunut ajattelemaan mistäkin. Minäkin muistan, kun olin aika rohkea nuorenakin, yksin joudun kerran lastenhoidosta palaamaan. Pimeän synkän metsän läpi meni semmoinen tie. Niin eniten mua pelottiin, että jos susi hyökkää. Mutta kummasti rupesi näyttää tutut polut ja puut, vaikka tiesi kuinka, että ne on sitä mitä ne on. Niin jotenkin ne sai pimeässä semmoisia erilaisia muotoja. Valaistus, missä valossa asian ymmärtää, miten sen näkee, miten sen kohtaa, niin sehän vaikuttaa. Ja sen takia ei varmaankaan voi olla liian hienotunteinen, kun joku puhuu siitä, että on kokenut jotain outoa ja nähnyt jotain outoa. Koska sitä pelätään ihan tavattomasti, että ne imautuu hulluksi, jos sanoo jotakin mitään, niin kuin erikoiseksi luulemaansa. Erikoisuus kuitenkin on tavallisempaa kuin uskoisittekaan. Ja tässä on toinen Samulin Nuoruuden mestari teos. Minä pidän tästä oikein hyvin ja paljon ja siinä on hauskaa tämä elämän ja kuoleman niin kuin yhtymä tuossa, että omenahan on tämmöisen nuoruuden, kukkeuden, vihreyden, hedelmällisyyden symboli ja sitten tämmöinen ilmiselvä luuranko. Tästä saa sitten katsoja miettiä, että onko tässä niin kuin haaveilua siitä menetetystä nuoruudesta, että köyden aikaan karma tulee katsomaan, että ollapa vielä nuori ja vetreä, vai aikooko hän jälleen syntyä nuoreksi, vetreäksi vai mikä tässä nyt on, mutta erittäin vaikuttava kuva ja herättää varmasti jokaisessa ihan omanlaisia ajatuksia. Ja teknisesti muuten hyvin toteutettu. Ja pääsimme tämmöiseen illan aiheeseen kuin kalma. Se tutkin tuommoista akateemikkojen ja muiden johtavien folkloristien perustietoteoksia ja heidän hakemistojaan kirjalopussa. Ja kumma kyllä, niin kalma oli sieltä pudonnut lähes kokonaan pois. Ainut oli 1900-luvun alussa, oikeastaan 1800-luvun lopussa, tuollainen taikatutkija kuin Heikki Varonen, tutkiessa Vaide ja uskontoa, niin hän oli vielä maininnut kalman lukuisastikin, mutta sen jälkeen ei kukaan. Että jos niin kuin jokin tommoinen aika keskeinen termi kulttuurissa, kuolemakulttuuri on kuitenkin joka kulttuurissa aika keskeinen, muilloinkin kuin kekrinä, niin loppujen lopuksi siitä voi jo arvella, että miten paljon on kadonnut kansanperinteestä, kun siitä nauretaan ja ivataan ja pidetään vähän vanhanaikaisena ja kaikkea tällaista. Se on kulttuurin menetys. Se on vähän niin kuin kieli köyhtyy, niin siinä mielikuvitus köyhtyy. Toki tulee uusia tilalle, mutta jos ajatellaan somekulttuuria, niin sillä on aika tavaton taipumus yhtenäistä ja mielikuvia ja muita sanoja ja käsitteitä. Se on vähän huono, koska kieli vaikuttaa mielikuvitukseen ja niihin myyttisiin olentoihin, jotka sieltä syntyy. Mä muistan, kun me käytiin Samulin ja Ilkan kanssa tuolla tulevaisuuden kesäpäivillä, niin siellä Osmo Kuusen ryhmässä, niin Osmo Kuusi oli erittäin innostunut Nigerian kehittämisestä. Ja mä yritin sitten kertoa hänelle, että miten ne kielet, kun siellä on aika paljon niitä kieliä. Ja sitten yksi vihmerä keksi, että katsoa netistä. Hän totesi, että siellä on 500 elävää kieltä. Ja mä olin vähän sitä mieltä, että semmoista konsensusta ei poliittisesti oikein voi saavuttaa, kun on niin kirjavaa tuo ajattelumaailma siellä. Ja sitten mä itse katsoin netistä, että mitä on nigerialainen mytologia. Niin siellä oli tiettyjä suosikkeja, mutta ne oli selvästi ympäristöstä kotoisin. Eli muun muassa skorpioni oli jotenkin niin, että sillä oli kannukset sillä tavalla, että ne oli skorpionin piikki ja muuta. Suomessa ei kyllä tulisi kellekään mieleen laittaa skorpionin piikkiä hevosen lipukavioihin tai tämmöistä. Et se on hyvin kulttuuri- ja ympäristökohtaista, miten kielikin ilmaisee ihmisen sisimpiä kuvitteluja ja muita tämmöisiä. Ja nyt tässä on suomen kielestä, myöskin ukrilaisissa kielissä esiintyy nämä, niin Marta.
ja marto ja marras. Me tiedämme marraskuusta, että se on tämmöinen kuollut kuukausi ja sataa ja mätänee lehdet ja muuta tämmöistä. Ja marraskalasta ehkä ette ole kuulleet. Marraskala on ennuskala ja se on ennätyskala myöskin. Ja mä olin kerran kutsuttuna puhumaan kalastajapäiville ja siellä piti olla luennoija, joka oli erikoistunut näihin ennätyskalarekistereihin, mitä Ahvennetillä on. Mutta hän ei tullut paikalle. Ja mä kerroin sitten marraskaloista, että perinnetieteilijän kannalta se ei ole mikään kiva asia, jos ihminen saa oikein ison kalan. Niin sitä ei suinkaan niin kuin sanottu, että hei, vaan sanottiin, että hui kauhistus, koska se oli kuoleman ennen. Ja se kiire vilkkaa heitettiin veteen takaisin. Mutta kaikkea hauskinta siinä oli 4. porukan kalastajan tytär, joka sitten tuli nauraskelemaan mulle, että totta, että mitä sä kerroit, että hänen isänsäkin teki aina niin. Eli näin nopeasti voi muuttua semmoinen usko ja siis uskomusperinne. Eli nyt voitte olla varmat, että kun pidetään Lahdessa näitä, oliko ne maagiset messut. Niin Kalmahan ei sillä tavalla, eikä tämä kuolemankulttuuri liity suoraan mitenkään maagisuuteen, mutta nykyään siitä on tehty ikään kuin tämmöinen vikkalaisuuden temmelyskenttä. Ja niin, se tavallaan kaventaa myöskin. Mä huvikseni lainasin lainastusta kirjan, jossa oli vikkalaisuuden käsikirja, ja siellä oli sitten tämmöinen Morikan kelttiläinen hahmo nostettu naisjumalatar niin aika keskeiseen asemaan, naisjumalatar sitä ja naisjumalatar tätä. Morikan on hedelmällisyyden, kuoleman ja sodan ja vaikka minkä jumalatar, mutta sopii ilmeisesti vikkalaisen filosofian hyvin. Mutta se on vain murto-osa kelttiläisestä perinteestä. Et mitä me korostamme, niin se vaihtelee yksilöittäin. Mulla sattuu olemaan tämä Ilkka aviopuoliso tässä mukana ja mä tiedän nuoruudesta asti, että hän ei ollut vähäkään kiinnostunut tämmöisistä asioista eikä ole vieläkään. Ainut poikkeus oli, että mulla oli aika iso elonpyöräkirjasto ja sitä hän tykkäsi lukea ja sanoi, että nämä on jänniä juttuja. Eli jonkinlainen huuhaa-kipinä on kuitenkin insinöörissäkin. Ja sitten kuinka moni, eli 2 tämmöistä ulkopuolista kuulijaa tietää, että mitä on martauskapeet? Käsi ylös tai kommentteja. No, mä oon se tuolta lukenut, en mä ois muuten tiennyt. Niin kuolemahenget hävitteet. Mutta siinä ei ole kaikki. Ja sitä tarkoitan metasemantikalla ja mitosemantikalla. Että kun te näette tämmöisen selityksen, niin tämähän on yksinkertaistus. Sehän ei kerro ollenkaan kaikkea. Vaan että näin ollen, niin se on mutta sen varsinainen tehtävä on niin kuin kansanperinne nimittäin rahkoseksi. Eli siis rahkotar ja rahkonen, niin se on oikeastaan sama asia. Niin hävittää kuuta. Että martauskapeet syövät kuuta. Ja sen sitten aika moni tietää. Eli näin ollen. Mutta siitä on pudonnut se martaus pois, eli se kuolettaminen. Ja on jäänyt vain se kapeet. Eli tämmöistä kielen köyhtymistä myöskin on, että putoilee kirjaimia, putoilee sanoja edestä, takaa, keskeltä ja sitten merkityskin muuttuu. Ihan voi muuttua täysin tai kadota täysin. Sitä ei koskaan tiedä. Ja sitten näitähän on lahjakkaita tutkijoita. Tuossa on tuo Varosen yli vuosisataa sitten tehty tutkimus, Vainajan palvelus, ehdoton klassikko. Ja jokainen uskontotieteilijä varmaan periaatteessa on ainakin kuullut, ellei lukenut. Jos ei ole lukenut, niin kirjan vilkkaa lukemaan. Ja Kaarina Koski, Kuolemanvoimat nuorempi, yli 100 vuotta myöhemmin tehnyt folkloristiikan tohtori, opiskelukaveri, niin hän on tehnyt kuolemanvoimista eli kirkon väestä. Ja tämä nyt liittyy tähän Kekrin aattoon, mitä vietämme. Ja se on niin kuin maatalousvaltaiseksi tulkittu Kekri-juhla. Sen viimeisimmät tiedot on kerätty niin kuin agraariyhteiskunnasta, mutta minä vahvasti epäilen, että se on ollut paljon muutakin. Ja
aikaisemmin, että se liittyy jollakin lailla niin kuin hedelmällisyyden riitijuhliin ja tällä tavalla, mutta monen muuhunkin. Ja tässä sitten on tämmöinen Ahti Rytkönen, niin tehnyt sitten erillistutkimuksen niin kuin omien keräelmiensä pohjalta, Maaningalta. Ja hän päätyi siihen, että niitä on 15 eri hahmoa, kekrihahmoa. Että jos me puhutaan sitä, että mitä Morikan on vikoille, niin mitä Morikan oli, ei Morikan kuin Kekri oli Rytköselle, niin hän näki sen hyvin paljon monipuolisemmin kuin yksikään muu. Ja hänen mielestään Kekrillä oli tietysti hyvin monia nimiä, mutta näin ollen niin, ja monia rooleja, monia funktioita. Ja tässä on tässä listattu nyt muutamia niistä, miten hän sen näki. Ja sitten tulemme kalmaan monet lajit. Eli minkälaisia mielikuvia tämä nyt herättää tämä lista teissä? Että mistä mahtaa olla kysymys? Vastauksia, kiitos. Mä näen tässä hyvin rikkaan kulttuurillisen kokonaisuuden ja täynnä aha-elämyksiä. Ja tää on nyt mulle kyllä ihan uusi perspektiivi. Kiitos heti tästä. Valtava upea. Ole hyvä. Nämä on poimittu ihan siis niin kuin yksi yhteen kopioimalla niin ja sitten sen jälkeen lajittelemalla niin Suomen kansan vanhoista runoista. Et mä kehittelin semmoisen menetelmän, jolla pystyy seulomaan näitä kultahippuja siitä yli 90 000 runon kokoelmasta niin kutakuinkin tarkkaan. Ja mä huomasin, että ei edes akateemikot olleet hoksanneet tai osanneet tai vaivautuneet, kyenneet niin etsimään näitä kaikkia. Että vaikka ne siellä on, niin niitä ei ollut huomattu. Ja niistä oli osa huomattu kyllä, mutta tässä suurinta osa näistä ei. Mutta kysymys kuuluukin se, että mihin tuo kalma nyt sitten liittyy. Ja tämä liittyy mun mielestä tauteihin ihan kautta linjaan. Eli kun metsästä voi esimerkiksi tauti tarttua, niin sitä voitiin sanoa metsän nenäksi tai metsän vihaksi tai metsän kalmaksi. Ja metsäkalma oli tämmöinen tauti, joka oli tietyn tyyppinen ja tautimääritystä tarvittiin parannuskeinoihin. Et jos on metsäkalma, niin sitten se eri lailla parannettiin kuin esimerkiksi vesikalma. Mutta esimerkiksi tuo vienonkalma, niin mä en ulkoa muista mitä se mahtaa tarkoittaa, mutta semmoinenkin on olemassa. Ja kipukalma nyt on aika helppo päätellä, että se on jonkinlainen särky jostakin tullut. Ja mustakalma ja tämmöistä näin, niin se on varmaan jonkun haaveen säikähtämisreaktio. Ja sitten pahakalma, hienkalma liittyy varmaan metsään myöskin. Ja verevä kalma on todella outo. Ja kuiva tuorekalma, kissankalma. Niin mä toivon, että mä joskus pystyn tutkimaan nämä tarkemmin, että mitä ihmettä ne tarkoittaa, koska ne vihjeet ovat aika niukat, mitkä siellä on. Siellä vaan pidetään itsestäänselvyytenä, että ihmiset nyt tietää, kun mä puhun niin kuin naisen kalmasta. Tosin minä voisin arvata, että naisen kalma on ehkä tämmöinen sukupuolitauti, että miksi muuten sitä sukupuolen mukaan. Ja miehen kalma, niin vähän vaikea sanoa, olisiko sitten tämmöinen niin sanottu kusilumpi, eli syöpä, eturauhassyöpä kyseessä. Sehän ei sitten naisilla voi olla kuitenkaan. Ja että tämmöisiä akankalma, vähän vaikea tietää. Se voi olla sama kuin naisen kalma tai sitten ei. Ja pojan kalma, tytön kalma, miksi nekin on erikseen? Pojan ja tytön kalma ei varmasti ole veneerinen tauti kuitenkaan. Mutta sitten tuo hevostauti, tuo koninkalma ja kissan kalma on varmaan joku vaiva kanssa. Ja hevosen kalma, mihin hevonen? Mutta joka tapauksessa kaikissa noissa on oleellista, että ne on kuolemantauteja. Eli vakavia tauteja, olipa ne syöpiä tai muuta. Ja nyt sitten on tämmöinen erikoisuus suomalaisessa kansanperinteessä, että kuka se nyt niitä kuolinsanomia tuo, niin kuin Kalevalassakin puhutaan jäniksestä. Jänis tarjoutui viemään kuolinsanomat. Niin iso jänis on peitenimi hirvelle. Ja hirvi on tunnetusti uskomusperinteessä niin tällainen kuolema ratsastaa hirvelle ja tämmöisiä tarinoita on. Niin se on tämmöinen kuoleman sanansaattaja. Ja mulla itselleni on semmoinen kokemus, kun Anoppi kuoli, niin sinä kesänä vähän ennen hänen kuolemaansa
niin meidän auton eteen parkkipaikalla juoksi semmoinen nuori kaunis hirvi, pysähtyi auton eteen ihan rauhallisesti ja katsoi silmiin ja sitten lähti pois rauhallisesti joukottelemaan ja sitten alkoi puoli kuukauden päästä siitä. Ja tällaisia uskomuksia muitakin, mutta on ihan omakohtainenkin. Ja sitten tuossa on otettu tuommoisesta vanhasta eläinlääkäreiden oppaasta, että miten näitä tauteja on siihen aikaan ajateltu, että pitää tietää niiden nimet. Eli kuten sanoin, niin onko hevosen kalma, niin se oli siihen aikaan asiantuntijoille ihan selvää, että mitä se hevosen kalma on, mutta ei se enää ole. Ja sitten syyt siihen, ja yleinen syy muuten näissä taudeissa on, että on säikähtänyt. Olipa ihminen tai eläin, hulluksi tullut tai muuten vaan vakava tauti, niin se on säikähtänyt. Niin, ja sitten sitä vasta säikäytettiin, saatettiin mätkätä käärmeellä selkään ja mitä tahansa, että sitten samanlaisella parannettiin. Ja tipuin tunnustähdet, eli tähdet on tässä merkki, eli tunnusmerkit ja niiden ennustukset ja esitiedot. Ja eli taudit, oliko se kuolemaksi vai oliko se parannettavissa vai vammauttiko se tai muuta, niin sitä prognoosia yritettiin sitten. Parannukset ja parannustavat, että millä lääkkeellä harjoituksella se sitten lähtisi. Eli aika moderni kuitenkin käsityksenä, että sehän ei ole paljon muuttunut kuitenkaan nuo periaatteet, vaikka nimet on. Ja sitten ja oireet, symptomit, siitäkin on väitöksiä tehty. Tämä, joka on nimi täällä parapsykologisessa seurassakin mainittu, niin Honkasalo, niin hän teki kai semmoisen semiottisen lääketieteellisen väitöksen taudin merkeistä. Ja niin kuin sanottu, niin nämä merkit tekstissä on kipun tunnustähdet, minkä perusteella ei varsinaisesti määritelty taudin vakavuusastetta, vaan pyrittiin selvittämään taudin laatu, ei vimi, tarvittavia hoitotoimenpiteitä varten. Ja nyt sitten tutkitaan. Eli tutkittu on. Et näitä nimiä ja uskomuksia ja muita niin on pääasiassa kerännyt Kansanrunousarkisto ja sitten myöskin Sanakirjasäätiö, eli kotimaisten kielten tutkimuslaitos. Ja molemmilla on ollut säännöllisiä kyselyjä, että miten näitä nyt sitten niin saataisiin selville. Ja Kekri on ollut hyvinkin suosittu kyselyjen kohde. Ja vainajien muistamisestahan siinä on pääasiassa kyse. Mutta se on myöskin palvelijoiden tämmöinen römppäviikkojen aika, eli palvelusvuoden päätös ja uuden alku. Eli palvelijat tekevät sopimuksen vuodeksi ja sitten he saivat tämän Kekrin aikaan sanoa palveluksensa irti tai sitten jatkaa. Sitten tuli uusi sopimus. Mutta siinä oli 2 viikon loma-aika ja silloin yleensä römpättiin kovasti. Että sinne meni sitten vuoden tienestit. Ja sitten pysyttiin taas talossa tiukasti, koska ei ollut millä elää. Ja piti olla niin kuin leipäpaikalla. Ja näihin kysymyksiin ne oli tätä tyyliä, että mikä oli ja missä merkityksessä tunnettiin kekri, käkri, keyry, köyry, köyry, käyry, körri, körrä, körriäinen. Missä tunnetaan vanhastaan köyri, ruis ja millaista se oli. Missä tunnetaan kekritär, kekrihätär, köyritär, köyrijätär, köyrihanttäne ja niin edelleen. Millainen se oli? Käytetäänkö vanhastaan nimitystä kekkeri, kekkerit? Onko sitä tarkoittavalla yleiskäsitteellä muita nimityksiä ja missä merkityksessä eri nimityksiä käytetään? Ja yllättävää kyllä niin vastaukset oli ja ei olleet niin kuin kattavia. Eli aika paljon niin kuin samaa toisteisuutta oli, mutta niin kuin noista nimistäkin näkyy, niin murrevaihteluita oli paljon. Ja tämä on sitten mun oma tekemä tämmöinen viimeisessä työssä julkaisin tämän. Niin mä päätin kun näitä kalmalaisia ja kalmatermejä ja muita oli aika paljon, niin tein tämmöisen kuoleman kukat, niin kuin jäsentääkseni asiaa. Tuollainen kansanperinteessä oleva kuin Proppin satukaava, niin se on morfologinen rakenteeltaan, eli Prop otti sen kasvien rakenteesta Spencerin
kasvien morfologia on sen taustalla, niin mä ajattelin, että mikä ettei mitä tahansa muutakin voi rakentaa niin kuin morfologisesti. Ja tässä mä sitten mietin tätä puuteemaa sillä tavalla, tai kasviteemaa, että mitä osia siinä on ja näin. Tässä on sehän päätyy aina ihmisen elämä siihen, että jollakin tavalla se sinne hautaan toimitetaan ja suomalaisessa kansanperinteessä se on ollut tärkeää, että ruumis on pesty ja vaatetettu. Ja näin ollen niin minä loin sitten tämän kuolemankukan heteet ja kalman maskuliinit. Eli meidän täytyy nyt pitää erillään, että on kalman väki, eli hahmoinen, toimintoinen, funktioinen ja sitten on nämä tautikalmat, eli kalman aiheuttamat taudit. Että ne on niin kuin vähän eri asia, että sillä tavalla, että kalma personoituu erilaisiin toimijoihin, hahmoihin, mutta kalmalla on myös erilaisia vaikutuksia ja se on sitten epämääräinen kalma, että se on niin kuin kalma vaan, eli tämmöinen abstrakti juttu. Mutta jos niin ajatellaan kalman morfologiaa tässä kalman maskuliinissa, niin mainitaan, että kalman orja, kalman isäntä, kalman lapsi, kalman tytöt, kalman poika, kalman kartano. Ja tämänkin toivon, että joskus pystyisin vähän tarkemmin katsomaan, että mitä kaikkea on sitten kansanrunossa on sisällytetty. Mutta on selvää, että lapsi on eri asia kuin palvelija. Ja sitten on kalman feminiinit, eli nämä vastaavasti sieltä löytyy kalman emäntä, kalman piika, kalman tyttö, kalman neiti, kalman akka, kalman tytär. Ja itse asiassa kalmasta kosintaa ei niin kuin Urotönä ole kansanrunossa, mutta hiidestä kosinta on kyllä ja tuonelta kosinta. Ja tuoni ja kalma on jossain määrin jamana samoja, mutta eivät ihan täysin. Ja sitten kuolemankukan verholehdiksi olen laittanut nämä kalman taudit, joista jo oli puhetta niin kuin tautiniminä, mutta sitten on erikseen vielä tämmöinen kuin kalman luku, eli parannustoimi. Että kun tiedetään siis kalman nimet, kalman syntyperä ja tämmöisiä muutamia muita seikkoja, niin voidaan manata se kalma-laji sitten jonnekin. Ja lumonta, kalman lumonta, niin semmoinen vastatoimi sekin on, että ei tarttuisikaan. Ja loitsu on parannuskeino ja kalman sanat on parannuskeinoihin tarvittavat sanat ja kalman nenä on se tauti ja sitten kalman synty, niin on siihen parannusriittiin tarvittavat sanat, että tiedetään, että mistä olet kotoisin, niin mene sinne, minne käsken, eli takaisin kotiin. Ja sitten on kuolemankukan terälehdet, eli kalmulaiset. Ja kalmulaiset on jo niin harvinainen termi, että se ei ole mun eteen tullut missään muualla kuin tämän 200 vuotta vanhan Varosen kirjassa. Ja kuitenkin nämä kalmulaiset ovat niin kuin aika keskeinen. Eli kalman vanhin tunnetaan, kalman maat tunnetaan, kalman voima tunnetaan, kalman vanhemmat tunnetaan, kalman ukko tunnetaan ja kalman entinen eläjä on sinänsä todellakin mielenkiintoinen. Kaikkein mielenkiintoisin näistä kalmulaisista, että mitä se kalmon entinen eläjä on, kun he on jo kaikki niin kuin entisiä elämän nähden. Mutta se luultavasti liittyy tuommoiseen kuin Juumin ukko, Juumin akka. Ja sillä tavalla sekin on tietyssä mielessä arvotuksellinen. Mutta sittenhän meillä morfologia sen kun jatkuu. Ja kuolemankukan mykerö, eli mykiö, niin tämmöinen Suomen kansan vanha runo maailmalla tuli tunnetuksi silloin joskus 1700-luvulla. Ja suomalainen kansanrunos tuli kuuluisaksi, kun saksannettiin runo, jos mun tuttuni tulisi. Ja se on varmaan ymmärretty aika lailla väärin, että sitä ei niin kuin ymmärretä, että se on tietynlainen kuoleman toive, että elämä on niin kurjaa, että haikailee, että joku kalma tulisi ja tappaisi. Ja siksi sanotaan, että jos mun tuttuni tulisi, niin sille kättä käpäisi, vaikka olisi veressä niin kuin, vaikka mitä paikka, ja vaikka olisi kalma kaulan päällä. Ja tämä on varmasti uusi tulkinta.
monin tavoin tämä, jos mun tuttuni tulisi, sitä on jauherunona eli myllykiven pyörittämisrunona ja seksuaalisina painotuksina tulkittu ja vaikka mitä. Mutta ydin on varmasti jäänyt kyllä jollakin tavalla huomioimatta. Mutta tunnetaan tommoinen kuin Kalman luut, Kalman kammio, Kalman kukka, Kalman ottaja, Kalman kana ja Kalman, mitkä tuo on? Ihmet. Ja sitten on vielä tämmöiset niin kuin kankaat. Ja kankaathan tarkoittaa maastoa, eli on kangasmetsää ja sen sellaista. Että se ei tarkoita niin kuin lakanaa eikä mitään tämmöistä. Mutta niin siihen liittyy tähän ryhmään niin Kalman kota, Kalman uksi, Kalman kamari, Kalman kangas, Kalman mieli, Kalman nurmi. Eli näitä on ihan tavaton määrä näitä Kalmaan liittyviä juttuja. Ja sen takia minua hämmästyttää se, että miksi taivaan tähden, miksi ne katosi 100 vuodessa yleisestä tietoisuudesta. Vähän paheksu. Ihan opintoahjonin puolesta. Ja siksi mä oikeastaan tullutkin tänne, että pitäähän jonkun sanoa kuitenkin, että tieto leviäisi. Se on siellä SKV-runoissa löydettävissä, että sieltä vaan katsomaan. Ja vedetään jo toista. Ei mene, vaan sitten on tämmöistä kuin Kalman rönnit, Kalman kattila, Kalman kallio, Kalman nuoli, Kalman kintaat, Kalman karpassu. Karpassu on ruuhi, haapapuusta tehty ruuhi. Että sillä tavalla. Venäjähän on hyvin tunnettu, varsinkin karjalaisten keskuudessa hyvin tunnettu semmoinen kuolema-symboli. Ja veden alle saatettiin haudata, vene laitettiin kumolle haudalle, että ei sillä tavalla kuin viimeinen, että ne laittoi veneen menemään ja palamaan samalla. Siihen liittyy kyllä tämmöinen kolminkertainen kuolema, että kun hukutetaan ja poltetaan ja hirtetään. Mutta kun ihminen on jo kuollut, niin se ensimmäinen kuolema, toinen kuolema on se, että se huppuu sinne ja sitten kolmas kuolema, kun se palaa sinne kuoliaaksi. Ja sitten voitte ymmärtää, että kansanuskossa on tämmöinen kalma, ruumis, vainaja, niin puhutaan nykykielessäkin, että on kylmennyt. Ihminen on kylmennyt, kun se on kuollut. Niin sillä on kylmä. Ja sille ruumiille puetaan ruumiinpesussa niin sanotut kuolinvaatteet, jotka yleensä henkilö itse on tehnyt. Ja siihen kuuluu ehdottomasti sukat, mutta käsineistä tumpuista en ole kuullut. Mutta tässä tullaan tähän, mitä mä mainitsin, että jos mun tuttuni tulosi on oikeastaan kalmaruno, niin tässä on tämmöinen surmaruno, että sukat surmalle lupasin, kalsut Kalman neitoselle, kun hän tappaisi minuisen, ottaisi kovaosaisin, ei se surma suorin tehnyt. Surma tappoi rikkahia ja otti osakkahia. Kun ei tappanut minua, ottanut kovaosaista, jääköön nyt sukitta surma Kalman neito kalsuloita. Ja tässäkin on 2 tasoa. Että noihan siinä lukee, mutta mitä se tarkoittaa, niin sitä sopii miettiä. Eli kun toinen uhkailee, että se jää nyt sukitta, mutta se on myöskin toteamus, että kun ei tappanut, niin ei pueta ruumiiksi eikä laiteta sukkia, eli Kalma ei saa niitä sukkia sitten, että tällä tavalla. Mutta tämmöinen kun nykyinen slogan on Kekrin ja Halloweenin aikaan, että karkki vai kepponen, niin oikeastaan mä haluaisin muuttaa sen tumppu ja töppönen, olisi kuvaavampaa Kekrin osalta. Ja sitten tässä on tästä, käärme on tuossa sen takia, että mato, niin vainaja ruumis joutuu niin kuin maahan matojen ruoaksi, koska tämmöistä niin urnanpolttohautausta ei oikeastaan tunnettu eikä käytetty. Niin se valmistaminen on ruumiin pesuun, vaikka tiedettiin, että sinnehän se multiin joutuu eli likaantuu heti, mutta se oli tärkeää kuitenkin valmistella se vainaja pyhäkuntoon. Että jokin siitä sitten heijastui ilmeisesti hänen sieluolemuksensa, niin uskottiin. Ja Kalman lautoihin liittyy hyvin paljon näitä kummitustarinoita, että vainaja saattaa herätä eloon tai muuten kummittelemaan tai tällaista. Ja tämä laadinta tarkoittaa sitä, että ruumis niin kuin valmistellaan hautaan. Et se kattaa koko sen proseduurin, eli
itkemiset ja pukemiset ja pesemiset ja tällaiset, milloin se viedään sitten hautaan ja miten viedään ja näin, koska sitten se hautareissukahan ei ollut mikään vaaraton, vaan jos oli tämmöinen noita tai muu pahamainen ihminen, niin sille sitten demonit tai pirut niin painu sitä kärryä ja hevonen vaan vahtosi ja vapisi eikä saanut vietyä sitä ruumista hautaan uskomusten mukaan. Mutta sitten kun se saatiin hautaan, niin siellä madot sitten söi ja käärmeet. Eli mato ja käärme oli kutakuinkin sama asia suomalaisessa kansanperinteessä, ettei mitään kastematoja ja tämmöisiä eroteltu käärmeistä. Näin ollen käärme on hyvin keskeinen eläin kansanrunoissa. Ja tässä on sitten uudelleen tämä Ahti Rytkösen kekrihahmot, eli palimpsestisuus, kekrihahmot versus uskomusolennot. Eli mä olen itse tehnyt tuon rinnastuksen, että karjahaltija on ilman muuta köyryttären rinnastuva ja metsänhaltija on Hongotar ja Tapio, ilman muuta helppo. Ja kerjäläinen on mierolainen, eli kulkuri, juhli ja joulupukki kekri. Ja tuohan nyt ei tarkoita sitten tämä joulupukki, niin sitä joulupukkia, mikä nykyään tunnetaan, vaan se oli semmoinen lampaan nahkaan pukeutunut semmoinen riittihahmo, jota sitten kekrin aikaan leikittiin. Ja se siirtyi sitten kyllä joululeikkeihin myöhemmin. Mun toinen haltija, toinen Tartuoli, se on monelle tuttu tietenkin. Ja siinä on ongelmana, että se aika lailla rinnastetaan paineen ja olentoihin manalaiseen ja manaan. Että selvää eroa siitä ei oikeastaan pysty sanomaan, että miten se nyt menee, mutta joka tapauksessa se liittyy niin kuolleisiin ja vainenjiin. Ja suojeluhaltija, niin tommoinen kuin mukana kulkija, haltija, talonhaltija, ihmisen haltija, sitten tämmöinen vartijas, haltija on mukana kulkija. Ja sitten kasvunhaltija, niin lähinnä mä katsoisin, että se on Pellervoinen kansanrunoudessa. Ja palvelija on kekri täällä ihan yksiselitteisesti. Ja varallisuuden kartuttaja Para, sekin on tunnettu hahmo kansanuskomuksissa. Ja sitten tämä varsinainen vainen olento, niin se on kyllä manalainen ja mana. Että tuonettaret että tuoni ei sillä tavalla kummittele, mutta manalaiset ja mana voi tuottaa kaikenlaisia aistimuksia elävien ihmisten maailmaan. Ja pahantekijä, niin rooli, niin sitä nimitetään tihulaiseksi ja paholaiseksi. Kaikki ne eri variaatioita. Ja käsityön haltija. Tämä oli outo, koska mä ihmettelin, mä en ole koskaan oikeastaan törmännyt tuommoiseen, mutta tonttuhan auttaa saduissa ja muissa, niin esimerkiksi käsityöaskareissa viisi myöskin auttaa hiirenä ja hiitenä. Mutta sitten on tommonen, että aikoinaan on laitettu köyhyyden vaatteetkin, että lahjaksi, uhrilahjaksi. Ja jotenkin se varmaan nyt liittyy siihen. Samoin kuin tuohon, että omat kuolinvaatteet tehdään ja tällaisiin taitoihin. Ja sitten lakanoihin, kun kääritään, niin lakanathan oli ennen vanhaa itse tehty pellavasta. Ja sitten semmoinenkin hauska juttu metasemanttisesti on, että yön itkettäjä, semmoinen kansanuskomushahmo, kun pikkulapsi itkee kolikissa, niin eikä sitä saada lopettamaan, niin uskottiin, että se on sitten yön itkettäjä. Niin sille sitten kerrottiin, yksi torjuntakeino oli se, että odotettiin keskiyötä, kun se tulee, ja ruvettiin kertomaan pellavan valmistus alusta loppuun, niin, kunnes aamu valkeni. Ja sitten 3 yötä, kun näin jaksettiin tehdä, niin enää ei jaksanut sitten yö itkettiä tulla 4 kertaa. Se sai tarpeeksi. Että jonkinlainen syvä juttu tähän käsityönhaltijana niin kuin köyrihahmoon, kekrihahmoon liittyy. Mutta ihan en ole vielä saanut langan päästä, että mitä. Mutta sanoisin, yllyttäisin, että jos joku vaan jotakin tuosta tietää, niin ei muuta kuin tutkimaan. Viljahaltija sitten tavallaan on hyvin samanlainen kuin tuo kasvunhaltija, eli Pellervoinen. Mutta siinäkin on semmoisia variaatioita, niin kuin viljajoukko ja pellonpekko, missä on vivahde-eroja. Ja viljanhaltija niin liittyy enemmän niin viljan säilymiseen.
ja kasvunhaltuja taas siihen, että miten se itää ja kasvaa ja heilimöi. Ja sitten pirulainen mörkö, piru. No, sitten näitähän siis on nähty ja ehkä nähdään vieläkin. Mä en itse ole nähnyt mörköjä ja piruja, että ei ole omakohtaista kokemusta, mutta en nyt hämmästys, jos joku sanoisi nähneensä vaikka pirukin. Mörköstä puhumattakaan, joka lapsihan melkein pelkää, että sängyllä on mörkö jossain vaiheessa. Ja valittaja, rajahuutaja, ihteriikko. Eli tämä liittyy ihteriikko surmaamiseen ja lapsen surmaamiseen erityisesti. Että ennen vanhaan, kun tuli näitä ei-toivottuja raskauksia aika tiuhaan, niin sitten tietysti joukossa tuli näitäkin, että lapsi vaivihkaa synnytettiin ja surmattiin sitten sen siniän tien ja jätettiin metsään siunaamatta, hautaamatta, nimeämättä. Ja siitä tuli sitten rajahuutaja ja tämmöinen kummitteleva metsäelikko, joka saattoi olla sitten yökehräjä tai mikä vaan, mutta oudosti käyttäytyvä. Ja sitten nyt kekriviet ovat periaatteessa, niin kuin, mitä nykyisin tunnetaan, on arkaiset juuret metsän ja vedenviljan hedelmällisyysjuhlana, josta se kehittyy kasviviljelyn kautta peltoviljelyä ja karjanhoitoa koskevaksi rituaaliksi. Ja Pertta Elonkuoru on viikaten mies. Että tämä Kalmahan, jos ajatellaan, niin jostain se embleemi siihen viikatemiehen tulee. Ja viikatettahan tarvitaan Elonkuorussa nimenomaan. Ja siinähän niin katkotaan se vilja ja tällä tavalla. Eli näin. Ja tässä on sitten tämä, mutta mä en tarvitse nyt saada siitä sitä. Tässä on nettiyhteyttä ilmeisesti. Niin. Pitäisi olla. Aha. Eli mutta haluatteko katsoa väitte? Tuo on aika hauska sketsi. Se on tämmöinen kansantieteellinen sketsi siitä, että miten niin kuin tehtiin tämmöinen kekrittäri eli palvelijalle temppu ja tehtiin siitä tämmöinen. Kokeile, aukeako se linkki? Katsotaan. Tulee siivillä aukeaa. Katsotaan. Ei, nyt se meni. Minulla oli ainakin netti päällä silloin, kun se aloitettiin tämä esitys. Mutta se linkki ei ole varmaan nyt sellaisessa kunnossa. No, ehkä nyt kuitenkin, niin ei se niin oleellista ole. Tässä kuvassakin on Vysotskin laulu ja hän on tämmöinen trubaduuri ja tässä on populaarikulttuuri, iskelmäkulttuuri kyllä muutama vuosikymmenen takaa, mutta tämä Vysotski runoilijan kuolemasta ja sitten niitä sanon tämmöisestä runoilija pitkäkaulainen. Ja me päädyttiin kotona keskustelussa, että kyllä se on kameli se pitkäkaulainen eläin. Ja näin ollen, niin se on ihan hyvä laulu, mutta ei se nyt tässä nyt näy. Joo. Ehkä se ei ole niin tärkeää. Ja sitten vielä kerran nämä kekrihahmot tässä. Vainajan palvonta ja vanhinta uskomusperinnettä, niin kuin näette, niin mä oon korostanut sinne tuon Tuonen ja Maran, että ne liittyy siihen. Ja tuon Samulin hienon kuvan ottaman, tuossa on tämmöinen mänty. Kaikkihan tietää männyn niin kuin karhunpeijaisista tämmöisenä kaloriittinä, että karhun kallo peijattiin niin, että loppujen lopuksi se vietiin honkaan tai mäntyyn. Mutta tämmöiset puut on ollut yleisesti ottaen tämmöisiä karsikkopuita, niin vainajan muistopuita. Että ennen hautakivien käyttöönottoa niin on otettu puut muistomerkeiksi. Ja sittenhän kuollut jossain vaiheessa haudataan. Ja sosiaalinen ja fyysinen kuolema. Että sanotaan, että ihminen on elossa niin kauan kuin joku häntä muistaa. Niin se on sosiaalinen kuolema. Fyysinen kuolema on taas se, minkä lääkärit toteaa, että ei enää hengitä. Ja noin. Ja tämä on Pentikäisen kirjasta otettu. Hän on tutkinut näitä entisajan normeja, moraaleja. Ja vanhan kirkkolain mukaan niin kunniallinen hautaus oli se normaali käytäntö, että vietiin niin kuin tavan mukaan hautasaattujen kanssa niin kirkkomaahan ja haudattiin ja veisattiin ja siunattiin.
Samuli esitti mulle tuossa sitten hyvän kysymyksen, että miten näitä Lahdenjia muisteltiin aikana, että vietiinkö kukkia. No ei viety kukkia, kun vietiin ruokia. Ja sitten itku ja ruoka oli se elementti, joka niin kuin tavallaan osoitti, että muistetaan ja säännöllisesti käyttäydytään. Ja näihin muistamisiin kuului tämmöinen netällinen, eli 6-viikkoinen, että vainaja piti aktiivisesti muistella 6 viikkoa. Ja uskottiin, että vainaja on vielä niin kuin sillä tavalla elävien kanssa kosketuksissa, että hän kuulee ja näkee sen 6 viikon aikana, mitä hänistä puhutaan ja miten häntä niin kuin muistellaan ja miten haudataan. Ja sitten hiljainen hautaus Pentikaisen mukaan, niin siihen kuului tämmöinen epämääräinen joukko, niin kuin kastamattomat ihmiset. Nimenantohan oli hyvin tärkeä niin kuin ihmisen identiteetille, että ihmisestä tuli ihminen suun ja sen vasta sen jälkeen, kun hän oli saanut nimen. Itsemurhaajat eivät päässeet, alkoholin myrkytykseen kuolleet eivät päässeet. Se on tämmöinen pieni pomppu, moraalikysymys, niin paha oli. Ja anatomisen tutkimukseen kehonsa testamentanneet sama juttu, että ei saanut siis niin kuin luojan luomaa kehoa, niin silpoa ja antaa tämmöisiin epämääräisiin tarkoituksiin. Ja paheellinen hautaus, niin kun on näistä suomuumioista ja muista ollut puhetta ja tästä 3-kertaisesta kuolemasta, niin tämä hukuttaminen niin liittyy tähän paheelliseen hautaukseen. Esimerkiksi Kalevalahan päättyi siihen, että kun Karjalan kuningas eli Marjatan poika syntyi, niin sitten yhteisö oli vähän sitä mieltä, että mitäs tälle nyt tehdään, kun se on aviotolapsi ja näin. Ja Väinämö oli sitä mieltä, että niin kuin vanhan tavan mukaan, että puulla päähän lyötäköhön ja suohon upotettakohon. Eli oli uhkana paheellinen hautaus. Ja sitten se kimmastui se vastasyntynyt ja rupesi puhumaan ja sanoi, että voi Outra, teitittekin vaikka mitä nuorena. Ja tuomio perutti. Ja sitten on vielä tämmöinen 4. hautaamistapa kuin häpeällinen hautaus, johon sitten pääsi murhaajat, kaksintaistelussa surmansa saaneet, vankilassa kuolleet, jumalattomat, murhatut lapset. Eli ne ihtilikot ja muut. Mutta Pentikaisen kirja ei tarkemmin kerro, että miten tuo häpeällinen hautaus tapahtui. Eli ainakin se on varmaa, että kirkkomaan ulkopuolelle. Mutta että miten se niinku, ehkä se oli se häpeällinen, että ei päässyt siunattuun maahan. Eli kirkkomaan ulkopuolelle. Ja joukkohautoihin sitten. Ja tässä on sitten joku Sikerman Kalma Kalevalassa, että liuku linnat, liuku lannat, liukui maat, meren takaisin, hiihti kaikki hiien korvet. Kaikki Kalmankankaatkin hiihti surman suun eleitse Kalman kartanon perätse. Eli hyvin laajasti Lemminkäinen sitten hiihteli ilmeisesti Tuonelan mailla. Ja tämähän laittaa sitten tietysti hiidenhirven hiihdännä ihan toiseen valoon, että jos se hiidenhirvi olikin tämmöinen tuonpuoleinen olento. Ja surma jo sultansa avasi Kalma päätä kallistavi ottaaksensa ulosta nielläksensä Lemminkäistä, ei tarkoin tavannutkana ennättänyt ensinkänä, koska se Lemminkäinen oli niillä sivakoillaan eli suksilla niin nopea, että ei sitä kuvaa saanut kiinni. Ja sitten oli tommoinenkin Kalma maininta, että tuolta ennen pulmat puuttui. Pulma on siis semmoinen ongelma. Ja tuolta taiteet tapahtui tietomiesten tienohilta, laulumiesten laitumilta, konnien kotisijoilta, taikurien tanterilta. Tuolta Kalman kankahilta, maasta mantereen sisästä miehen kuolleen poista Kalmiehen kartanosta. Eli on ihan selvästi puhe siis Manalasta tai tämmöisestä menneestä. Ja lienet Kalman kankahalta iki menneen majoilta, toki koiteluskotia noille Kalman kartanoille. Eli tässä on kyseessä tavallaan manaus, että jos nyt oot kotoisin sieltä, niin alkaa painua sinne takaisin. Ja mistä on ilkeän ikenet, ikenistä Kalman immen. Eli tämä on käärmeen syntyloitsusta, eli Kalman impi on antanut käärmeelle ikenet. Ja tässä on mun tuotos, niin kun oli puhe 3-kertaisesta kuolemasta, niin on sitten siellä Tuonelassa, sen Tuonelan virran niin tämmöinen
tämmöinen Kerberokset, niin suomalaisista, niin ne on naisia. Ja nehän on siis Kalmatar ja sitten ne on Tuonitar ja Manatar. Ja jossain määrin ne on sama, mutta jossain määrin ne ei välttämättä ei olekaan. Ja että Karvassa tuli jo esiinkin, että se on ruuhi. Ja Väinämölin tuolla rannalla huutaa, että tuo venettä tuonne tytti auttaa Manalan neiti Kalman impi Karpassoa. Että se pääsisi sinne Manalaan hakemaan niitä 3 puuttuvaa sanaa, että tietoahan se meni hakemaan sinne. Mutta sinne ei ollut pääsyä, jos ei ollut kuollut oikeasti, että kyseessä oli se samanointi, tietointiretki. Ja nämä äkkäsi nämä kalmalaiset siellä, että eihän tuo oikealla asialla, kun kaikki merkit viittaa, että se kuollut oikeastaan mihinkään. Että ei, niin että sitten Kalevalassa kerrotaan näitä merkkejä, että miten olisi sun vaatteet, jos olisit palannut ja jos olisit hukkunut, niin vettä tippuisi ja kaikkea tällaista. Mutta kun ei mitään tämmöistä ollut, niin Väinämöinen joutui loppujen lopuksi myöntämään, että oikeasti se tuli hakemaan vain tietoa, että ei se kuollut olekaan. Ja sitten ne varoitti, että sä oot hullu, että eihän tänne tule kukaan, että ei pääse takaisin. Niin, ja sitten ne tekikin semmoisia esteitä, että Väinämöisen oli vaikea palata takaisin, mutta se onnistui kemmustelemaan itsensä ankeriaana sitten pois siitä. Ja jos ajatellaan tätä Kekriä, kuolleiden päivää, niin olette huomanneet varmasti, että monissa maissa on hyvin iloisia juhlia nämä vardikrassit ja tällaiset niin kuolemankulkuet. Niin se on tavallaan tämmöinen karnevalistinen tapahtuma, tämmöinen Kekri, niin kuin se Halloweenina on nyt. Ja kyse on tästä elämän kiertokulusta, että lapsi saa nimen, syntyy ja saa nimen ja sillä tavalla siitä tulee siis ihminen ja se elää elämänsä ja sitten se vanhenee. Sitten se haudataan kunniallisesti tai jotenkin muuten ja sitten muistellaan ja sitten syntyneitä kalmollisia ihmisistä, kun on kuollut ja kuopattu. Ja sitten loppujen lopuksi se joutuu tuon puoleiseen etävaanejalaan, jossa edesmenneet esi-isätkin ovat. Kunnes sitten elämän kiertokulku jollakin mystisellä tavalla jatkuu. Ja yhteenvetona voisin sanoa, että keskeinen osa suomalaista perinteistä kuolemankulttuuria ovat karsikot ja karsikkopuut sekä kalmistot. Karsikot korvautuneet puuristeina ja hautakivinä haudalla. Karsikkopuihin merkittiin yleensä elinaika, hautakiviin on tapana merkitä nimi ja elinaika. Surmatut lapset ovat oleellinen osa kuolemankulttuuria. Päähahmoja ovat ihtiriekko ja rajahuutoja. Ja sitten on toinen teema, Kalman mytologia. Kalman mytologiaan kuuluu selvittää, mihin ihminen kuoli. Kalevalassa Manatar tiedustelee tulijan kuolinsyitä, jotka hän ei erillisten merkkien perusteella määritti valheeksi, eikä päästänyt tulijaa Manalaan. Tosiasiassa Väinämöinen olikin tiedusteluretkellä hakemassa tietoa. Manala ja Tuonela ovat ainakin topoksia. Topos tarkoittaa siis paikkaa. Kekrijuhla, nykyisten joululaulujen synkkä sanasto, hetken kestää elämä ja sekin synkkä ja ikävä, saa merkityksensä Kekristä, jonka ajankohta oli marraskuun alku, jakso, joka päätti myös palveluskunnan sopimuskauden ja antoi palvelijoille 2 viikon loma-ajan, römppäviikot. Kekrin aikaan tehtiin monenlaisia lähinnä karjaa suojelevia taikoja. Kekrillä on paljon toisintonimiä ja nimimuodelmia. Ja sitten tämä perinnehän jatkuu. Kekrijuhla oli lähes vuosisadan 1900-luvulla unohdettu perinne, jota on elvytetty 2000-luvulla. Osittain Kekrin korvaajaksi on tullut amerikkalainen Halloween juhla Katketat Kepponen teemoinen. Perinteen karnevalisointi ja muuttuminen lastenperinteeksi ennakoi uskomusperinteen asteittaista unohtamista. Näin se yleensä käy. Viimeiset rippeet niin myyttisistä jutuista niin ilmenee lastenkamarissa eli satuina, lastenleikkeinä, loruina. Ja siitä voi tietää, että se tekee kuolemaa. Kiitos.